Oletko valmis? Olen valmis. On aika tavata jahtaajat. Te tunnette heidät. Viisastelijoista viisaimmat ja oikeassa olijat. Herra Arkisto, Terävä ja Besserwisser! Ja tällä kertaa he jahtaavat joukkueena. Superjahdissa kilpailija kohtaa yhden, kaksi tai kaikki kolme jahtaajaa. Mitä enemmän jahtaajia, sitä suurempi palkinto. Joten oletko valmis? Olen valmis. Superjahti voi alkaa! Superjahti. Perjantaisin 8. 5. helmikuuta alkaen Maikkarilla ja MTV-palvelussa.